Suusin tubetta ja toivottaa oikein hyvää lauantai-iltapäivää. Mikäs sen parempaa kuin tulla kunnon kuohuvaan mestaan maistelemaan kuohuvia ennen Suomen peliä, joka siis en näe tämän aurinkopäistä syystä, mitä kolahtaa 2015 töllöstä tauluun. Perkele, kun kuohuu Veikko Nieminen. Veikko Nieminen teki muistaakseni Tšekkiä vastaan 95 välierässä 3-0 maalin tyhjiin ja mentiin finaaliin Ruotsia vastaan. Kaikki muistetaan, miten kävi. Maistetaan Veikkoa ja tehdään pikku analyysi. Auton takakontissa lämpimänä ollessa voi sanoa, että minulla oli tässä pari muutakin reissussa mukana. Ne oli San Migueleita ja tämä on huomattavasti parempaa 4-5. Sovis ripsiin tässä. Ripsejä on muuten tänään tehnyt. Jatketaan.